Piippo. Junes Lokka tässä, hei. Olit soittanut. Joo, aamulla yrittiin soittaa niistä mielenilmausasioista. Niin. Mitä niistä? Odotas hetki, niin mä kaivan sen esille. Joo, eli te olitte tehnyt ilmoituksen tälle päivälle Rautatien torille. Niin. Niin Rautatien torille ei sallita uusia mielenosoituksia. Miksi? No siitä on teille monen kertaan ilmoitettu perusteet, niin yleisen järjestyksen ja turvallisuuden turvaaminen aiemmin ilmoitetulla perusteella. Viimeksi sanottiin, että koska kuulun Suomi ensin yhteisöön. Eli yleisen järjestyksen ja turvallisuuden takaaminen. Miten mä sitä vaarannan? No näistä asioista on monen kertaan teidän kanssa keskusteltu, että Rautatien torille ei uusia mielenilmauksia sallita. No, että ei poliisi voi kieltää niin. Ja voitko sä sammuttaa se puhelimen? En voi, kun täällä puhelimet soi joka puolella. No. Niin kun sä peitittelet mua, niin tarjotatko sä mua vai jotain muuta ihmistä? No, pysytään asiassa. No ei, kun siis vastaa mulle, kun sä sanot, että teille on ilmoitettu, niin peititteletkö sä vai tarjotatko sä minua? Ihan sinua tarkoitin. Joo. No mä en vieläkään tiedä, että miten minä vaarannan turvallisuutta. Voiko poliisi perustella tätä? Joo, siis teille on varmaan kerrottu useampaan kertaan, että teillä on mahdollisuus näitä kirjallisia päätöksiä sitten pyytää vielä perustellusti. Joo, mä haluan sen kirjallisena, mutta voitko sä suullisesti selittää, että miten minä... Ei, mulla ei ole niitä päätöksiä tässä käytössä. Mulla on vaan yleinen linjaus, että toistaiseksi poliisi on linjannut, että yleisen järjestyksen ja turvallisuuden takaamiseksi Rautatien torille ei uusia mielenilmauksia sallita. Joo, no kuka tämän päätöksen on tehnyt? Kuka on se, johon mä voin olla yhteydessä? No, te voitte pyytää päätöstä niin Helsingin poliisilaitoksen kirjaamosta, niin, se ole jo joku ihminen on tuon keksinyt, että mä vaarannan turvallisuutta, niin mä haluan tietää, että kuka tämä henkilö on. Ja sun on annettava tämä tieto. Ei tämä nyt, siis te olette vähän väärillä linjoilla nyt, että sinä yksin vaarantaa sitten sen turvallisuuden. Ensinnäkin yksi ihminen ei pysty mielenosoitusta pitämään. Pystyy. Kokoontumislaissa on mainittu. Joo. Nyt mun tarvii vastata jo toiseen puhelimeen välillä. Joo. No, mä en kieltoa hyväksy. Mä sitä aion noudattaa. Ja laita mulle kirjallisen aseen, niin mä teen valituksen siitä. Joo, me voitte pyytää Helsingin poliisilaitoksen kirjaamosta näitä päätösperusteluita. Kerro mulle, että kuka on se ihminen, joka on päättänyt tästä asiasta? Joka on keksinyt, että minä vaarannan turvallisuutta Helsingissä. Siis minulle on välittänyt tiedot ylikomissaario Taponen näistä, että Rautatien torille ei uusia mielenilmauksia sallita. Joo. Ja perusteena siinä on yleisen järjestyksen ja turvallisuuden parantuminen. Ja minä vaarannan siis näitä mainittuja? Et yksin sinä, mutta jos sinne uusia mielenosoituksia tulee, niin se. Miten ne vaarantaa? No ei tämä nyt johda tämä puhelukeskustelu mihinkään. Niin no ensi kerralla kun soitat, niin valmistaudu puheluun ja selitä mulle, että miksi. Tai sitten palata asiaan illemmalla. Hyvä. Voit sanoa Taposelle, että mä en aio noudattaa sen kieltä. Mulla ei mitään velvollisuutta sitä noudattaa.